What is it? That stench. I've smelled it before. On tavallaan aika perversi, että nyt kun ihmisillä on hullun kalliit uuden sukupolven konsolit, niin porukat vaan ostelee niille vanhoja pelejä. Siis oikeesti. Kauppojen hyllyt oikeastaan pursuilee kaiken maailman HD-kokoelmia ja pari vuotta vanhojen pelien uusintapainoksia. Eihän siinä ole sinänsä mitään vikaa, koska kyllä vanhat pelit voi olla ihan yhtä hyviä kuin uudekin. Mutta tässä hommassa ärsyttää se, että uusintajulkaisujen eteen ei yleensä nähdä yhtään vaivaa. Otetaan vanha peli, pistetään resoluutio pikkusen paremmaksi ja nakataan uusi hintalappu siihen päälle. Nälkäiset pelaajat vaan ahmii kaiken eikä osaa vaatia parempaa. Mutta mitä tapahtuukaan nyt, kun kauppoihin saapuu mahtipontisesti nimetty Halo The Master Chief Collection? Tässä vaiheessa kaikkein kyynisimmät pelaajat varmasti jo tuntee sieraimissaan rahastuksen katkun, mutta toisaalta Halo-sarjalla on ollut tapana tehdä asiat oikein. Siis ainakin suurimman osan ajasta, huomaa. Homman nimi on tämä. Kokoelma pitää sisällään Halo-sarjan pääpelit, eli Halo 1, plus uusitun anniversaripainoksen, 2, sekä siihen täysin uuden anniversaripainoksen, ja vielä Halo 3 ja 4 siihen kaupan päälle. Toisin sanoen, kaikki ne pelit, jossa seikkailee möreällä äänellä kähisevä supersotilas Master Chief. 4 pelin aikana spartalaissankari taistelee pahaa muukalaisliittoumaa eli Covenanttia vastaan, ja sitten vielä ärsyttäviä Flood-zombisyöpäläisiä vastaan, ja muinaisia robottiritareita vastaan. Mä en oikeesti muista, että mitkä niiden nimet oli. No kuitenkin, aina kun mopokypäräinen sankarimme saapuu paikalle, niin porukkaa alkaa kuolla. Juonenkäänteet menee pelien edetessä aina vaan eeppisempään ja sekavampaan suuntaan, mutta sehän on yksi sarjan parhaista jutuista. Tai pöljimmistä jutuista, riippuen vähän, että mistä sattuu tykkäämään. Mutta pääpointti on se, että Halot kuuluu räiskintäpelien eliittiin. Eihän niistä kaikki tykkää, mutta meikäläisen makuhermonne vaan osuu. Menestyksen reseptikin on pelistä toiseen pysynyt samana. Fiksut viholliset, tarkka ohjaus, hienot aseet, elämää eeppisemmät musiikit ja ylipäätään semmonen viihdyttävä kenttäsuunnittelu. Plus mahdollisuus kokea kaikki kaverin kanssa jaetulla ruudulla tai nykyään verkossa. Pelit itsessään on about sellaisia niin kuin aina ennenkin, eli kaikkea sentään ei ole pistetty remonttiin. Ohjaus, kenttäsuunnittelu ja jopa aseiden pikkunen epätasapaino on pidetty tismalleen entisellään. Eli älkää pennut kuvitelkokkaan, että vanhassa Halossa olisi kontrollit niin kuin jossain Call of Dutyssä, tai että tallennuspisteitä ripoteltaisiin joka kulman taakse. Toki Halo 4 on modernin tuntonen ja jopa näköinen, koska sehän julkaistiin vasta 2 vuotta takaperin. 3 ekasta pelistä kuitenkin näkee, että niitä ei ole tehty ihan eilen. Tai edes toissapäivänä. Ensinnäkin pelien tempo on melko hidas, ja välillä jäädään räiskiin johonkin loputtomiin hissikuiluihin ja sokkeloisiin käytäviin, mikä ei välttämättä ole kovin viehättävää nykypäivän näkökulmasta. Mutta toisaalta välillä lääniin riittää niin kuin Lapissa konsana. Halo-sarjan yksinpelit sisältää aina kivasti vaihtelua ja ylipäätään semmosia tilanteita, jotka jää mieleen pitkäksi aikaa. Älykkäiden vihujen takia tulitaisteluissakin riittää yllätyksiä ja vaihtelua. En nyt millään jaksa selittää jokaisesta pelistä erikseen, vaan keskity enempi höpöttään tästä kokoelmasta ja sen uusista jutuista. Joten eiköhän mennä itse asiaan. Vaikka sisältöä ei ole lähdetty uudistamaan, niin ainakin pintaremonttiin on panostettu kiitettävästi. Halo 2 on saanut nyt kokea aivan silmin nähtävän kauneusleikkauksen. Pelihän täytti tässä kokonaiset 10 vuotta. Ei kyllä uskoisi, että siitä on niin kauan. Siis 10 vuotta sitten meikäläinen oli semmonen katkera GameCube-omistaja, joka katteli Halo 2 kateudesta vihreänä. Mutta nyt pääsen sitten nauttimaan siitä komeampana kuin ikinä. Enkä nyt puhunut itsestäni, vaikka kieltämättä meikästäkin on tullut melkoinen komistus tässä ajassa. Halo 2 kaikki grafiikat on vedetty tätä versioa varten uusiksi. Hahmomallit, valaistus, ympäristöt, kaikki. Ja jälki on parhaimmillaan ihan poskettoman komiaa. Välillä tuntuu melkein niinku kattelis upouutta peliä. Ja välillä taas ei. Mutta vaikka tämä seksikäs pakkelikerros kerääkin kaiken huomion, niin ei kannata unohtaa, että äänet on boostattu samalla tavalla. Verrakkaapa vaikka huviksenne tätä konekiväärin papatusta. Uudet äänet ja musat kuulostaa ihan pikkasen mehukkaammilta. Toisaalta, jos satut olemaan semmonen vanha patu, joka arvostaa klassista ulkonäköä ja jonka mielestä tämä olisi jotain kauheata kerettiläisyyttä, niin ei silti kannata hypätä suoraan kaivoon. Vanhan ulkoasun voi vaihtaa yhdellä napin painalluksella. Tadam! Koska viivettä ei ole yhtään, niin sitä namiskaa tulee sitten hinkattua vähän väliä.
Kokonaisuuden kruunaa vielä kokonaan uudet välivideot, jotka on komeita. Kattokaa vaikka. Tätä silmänkarkkia on ripoteltu peliin melkein tunnin verran, joten tämähän on melkein niin kuin koko illan Halo-elokuva. Mites sitten ne muut pelit? Halo 1:stäkin voi mättää alkuperäisessä muodossa tai koristeltuna anniversaripainoksena, mutta tämähän nyt on jo vanha juttu. Parannukset nähtiin jo 3 vuotta sitten Xbox 360:llä. Halo 3 ja 4 on peleinä sen verta uusi, että niihin ei ole tehty juuri mitään muutoksia. Nekin tietenkin hyötyy paremmasta resoluutiosta ja tuplasti aiempaa sulavammasta ruudunpäivityksestä, josta jälkimmäistä ettei ikävä kyllä pysty näkemään tästä videolta. Mutta siis pikkasen tuntuu oudolta pelata Haloa, kun se rullaa nykyään epäluonnollisen luonnollisesti. Tuntuma on aina ollut mainio, mutta nyt se on vieläkin seksikkäämpi. Pitää kyllä mainita, että jaetulla ruudulla nopeuskuulema putoaa takaisin entisiin lukemiin, mikä on pikkusen harmi. Just kun on ehtinyt hemmotella itsensä tällä suussa sulavalla pehmeydellä. No mutta kylläpä meikä on höpöttänyt paljon grafiikasta ja ruudunpäivityksestä. Meikä alkaa oikeasti kuulostaa joltain PC-uskovaiselta. Mennään siis äkkiä puhumaan siitä asiasta, mistä Halo oikeasti tunnetaan, eli monin pelistä. Tällä puolella The Master Chief Collection lupaa paljon. Mukana on kaikkien 4 Halon monin pelit, joita voi pelata joko erikseen tai yhdessä. Siis miten niin yhdessä? No, mukana on semmosia pelimuotoja, missä sukkuloidaan pelien välillä. Ekana vähän sinkohippaa Halo 2:ssa ja sitten siirrytään sulavasti vaikka 1:n tai 3:n pariin. Samalla pääsee kiroilemaan ja ihasteleen, että miten meininki on muuttunut jokaisen pelin myötä. Idea on tosi hyvä, mutta ikävä kyllä nettipeli ei ainakaan tällä hetkellä toimi juuri ollenkaan. Siis se ei kirjaimellisesti toimi juuri ollenkaan. Jostain syystä pelin haku on ollut ekan viikon ajan päin persettä. Pelaajat vaan jonottaa ja pääsee ehkä 10 taisteleen keskenään. Halutessaan voi toki tehdä yksityisiä matseja ja kutsua kavereita mukaan, ja itekin pelasin pari rundia silleen. Mutta satunnaiset nujakat ei vaan onnistu. En tiedä kuka siellä tekijätiimissä on kussu, mutta tämä on oikeasti melkoinen munaus. Toisaalta ongelma pitäisi olla fiksattu ihan hetkenä minä hyvänsä, joten eiköhän jatketa. Pikkasen vaan pelottaa, kun silloin julkaisuaikaan selitettiin, että joo, tää fiksataan parissa päivässä. Ja nyt on mennyt yli viikko, eikä homma on mennyt juuri yhtään paremmaksi. Jos nettipeli nyt saatais rullaamaan kunnolla, niin kokoelmaa voisi kehua oikeaksi kulttuuriteoksi. Ihmiset aina unohtaa, että Halo 1:ssä ei ollut alun perin minkäänlaista nettipeliä. No, nytpä on. Ja kaikkien pelien joka ikinen kartta on survottu sekaan. Yhteensä siis reilu 100 mappia. Monin peli onnistuu myös kavereiden kanssa jaetulla ruudulla. Homma, mikä aikanaan oli ilmiselvä, mutta nykyään yhä harvemmassa pelissä onnistuu. Meikän mielestä Halo on aina parhaimmillaan jaetulla ruudulla. Ihan sama, että pelaako tarinaa vai teurastaako kavereita areenalla. Joten pitää sitäkin vissiin käydä hommaamassa niitä ohjaimia, vaikka ne onkin aika kalliita. The Master Chief Collectionissa nämä lisämateriaalit ei ole mitään kovin ihmeellistä kamaa. Kaikki aika on vissiin mennyt Halo 2:n koristeluun, kun nämä ekstrat on tämmöstä pelkkää tylsää taukkaa. Oisin kaivannut jotain oikeita making of -dokkareita tai vaikka haastatteluja. No, mutta ei. Ensinnäkin matskut ei edes ole pelilevyllä, vaan ne pitää katsoa netistä. Ja sitä paitsi nämä behind the scenes -dokkarit on oikeesti pelkkiä mainospätkiä. Halo 2 on maailman paras peli, mutta nyt me tehtiin siitä vielä parempi. Itehän menisin Master Chiefin kanssa naimisiin, jos pystyisin. Minun lapseni nimi on Halo 3! Mutta pettymystä korvaa sentään Halo Nightfall TV-sarja. Ei se ole mitään suurta taidetta, mutta faneille ihan hyvää kamaa. Ai niin, viimeinen nipotuksen aihe. Peli suorastaan ahmii tilaa kiintolevyltä. Tietenkin mukana on 4 peliä, jossa on aiempaa paremmat grafiikat ja äänet ja paljon välivideoita. Mutta come on, 60 gigaa. 60 gigaa. Siinä on jo sen verta iso mötikkä, että meikäläisen netillä lataaminen verkosta vei eliniän. Pienistä kauneusvirheistä huolimatta The Master Chief Collection vetää pisteet kotiin. Siis sillä oletuksella, että nettipuoli saadaan fiksattu. Tää on oikeasti tosi turhauttavaa, koska pelit on hyviä, kokoelma on tehty huolella, mutta sitten tämmönen yksittäinen tekninen seikka kusee kaiken. Jos katsot tätä joskus kuukausien päästä, niin ongelmat on varmasti korjattu ja voin suositella tätä jokaiselle Halo-fanille. Tässä on jo sen verran kattava paketti, että Halo 5:n odotus tulee meneen ihan kuin vettä vaan. Ai niin, ja tämän kokoelman ostajathan pääsee Halo 5:n betatestiin tuossa joskus vuodenvaihteen tienoilla. Meinasin ihan oikeasti unohtaa, koska tässä on niin paljon tätä muutakin sisältöä.
Joten, jos oot ikinä tykännyt Halosta, niin tässä olisi ehdottomasti ostamisen arvoinen paketti. Ja jos satut olemaan niin onnekas, että et ole ikinä pelannut Haloa, niin et varmaan omista Xbox Onea, joten eipä sitten mitään. No mutta onhan tämä yksinkin hauskaa. Helvetti, fiksatkaa tämä!